musiikki tulee? Tuolla on ikkuna auki. Tää on sitten ihanaa. Tanssitaan vähän. Täällä puistossako? Ei täällä kukaan näe. Ja mitäs se on väliä, vaikka näkisikin? No kun tuolla naapurissa asuu yksi työkaveri. Se on sellainen koiran leuka, että kaikki nauravat minulle huomenna töissä, jos se näkee. Etkö sinä, poika, tiedä, että opettajaa täytyy totella? No, olen minä aina ennen totellut. Sinä olet niin voimakas. No, enpähän tiedä. Liikaa avattu palihomaa, kun on niin kevyt työ. Suomalainen mies ja suomalainen tango. Ne ovat maailman ihanimmat asiat. Ne hurmaa ja huumaa. Julkisiin mukavuuslaitoksiin. Meillä on kuule kunnon isät niin tarkkoja.